Näin teet mikrokuuset. Marrin joulukalenterista tehdään tänään suloisia pikkukuusia Mosaiikkimyymälän tarvikkeilla. Paketissa tulee kaikki tarvikkeet 3 pikkukuusen tekemiseen. Ensimmäisellä kerroksella mosaiikkihelmet liimataan suoraan tuohon karttioon. Toinen kierros tehdään niin, että näitä helmiä aletaan asettamaan tällä tavalla limittäin vähän toistensa päälle. Työntekoa helpottaa, kun asetat kuusen vaikkapa käännetyn kahvimukin tai jogurttipurkin päälle. Nämä ihanat kuuset on pakkasen kestäviä, joten sisätilojen lisäksi voit koristaa näillä vaikka kukka-asetelmat tai kuistin. Mä päätin koristaa näillä kuusilla tällaisen ihanan purkin, jonka voi antaa lahjaksi kaverille tai vaikka opelle. Liimaan ensin purkin kanteen vähän tällaista glitteriä. Tässä voisi käyttää myös vaikka tekolunta. Ja sitten kuusi tuohon keskelle. Täytä purkki lahjansaajan lempiherkuilla. Ja valmista tuli. Mikrokuuset 3 kappaletta askartelupaketit ovat saatavissa 3 eri värisekoituksessa. Askartele ja anna ystävälle jouluiloa.